Mä oon päässyt kokeilemaan todella paljon erilaisia siistejä duuneja mun elämäni aikana, mutta miten ne oikeat työt sitten on? Mä otan sitten selvää tässä sarjassa. Erittäin aikaista huomenta. Tänään on muuten ehkä kaikista aikaisin aamu, nimittäin tänään noustiin 20:05. Mennään tänään siivoamaan. Vessaharja laulaa ja moppi käy ja laulaa ja työtäs tee. Eikä siinä muuta kuin tätä katsoa. Huomenta. Moikka. Moi. Eli moikka. Tulin päiväksi tekemään duunia sun kanssa. Mennään ensimmäisenä tuonne alas meidän siivouskeskukseen, saat vaatteet ja sitten saa hommia. Okei, mennään. Oot sä siivonnut ikinä ennen? Joo, oon mä nähnyt kun äiti siivoo mun huonetta, muuten ei oo kyllä. Saan mä tämmösen kärryn tänään. Joo, mä aloittanut meidät tommoseen valmiiksi. Ihan ensimmäisenä nää työvaatteet. Ui. Tämmösen pieni liittiksen. Yes. On, kato snapback. Ai kato, ihan brännikät vaatteet. Ai että, morjesta. Voidaan lähteä röihin. Tervetuloa. Moikka, tume. Eli nyt olisi sun ensimmäinen työpäivä ja meillä normaalisti meillä on olemassa sellainen verkkoperehdytys, joka tehdään ennen kuin meillä aloitetaan työtä, mutta se kestää tunnin verran, niin se on varmaan liian raskas tähän. Niin mä ajattelin, että me voitaisiin katsoa, meillä on tämmöinen perehdytysopas sitten, joka meillä on tukena vielä sen jälkeen. Täällä on kerrottuna yrityksestä, mitä palveluita meillä on. Sulla on nyt tässä 7,5 tunnin työalue, me aloitetaan kello 6 ja kello 14 sulla loppuu työaika. Joo. Nyt lähdetään tekemään töitä. Lähdetään tekemään. Aluksi täytetään näitä pulloja. Okei. Onko tää paljon tämmösiä myrkyllisiä aineita silleen, että jos pitäis me otetaan haaskoi kädessä vai? No tänään me käytetään yleispuhdista ja se on aika neutraali. Haittaako se menee suuhun? No en ehkä suosittele juomaa. Okei. Se on tietysti niinku limuhaa. Vähän niinku. Sikaruokaloissa. Ah, joo ihan piripintaa, eikä jäätä. Mä oon pistänyt meille siis kaikilta tässä valmiiksi, että päästään suoraan hommiin. Mikä tää kärryn nimi? Onko sun nimeä tälle? No sä voit kehitellä sille jonkun. Se on tietysti siivousvaunu meillä, mutta jos sulla on parempia ideoita, niin... Joku mobiili. Mobiili, koska meillä on moppi. Me ei olla Batmanei, me ollaan mopmanei. Mennään. Tää on aika ison näköinen paikka, niin pitäis meidän siivottaa kahdestaan niinku... Ei sentään, meitä on täällä 11. 11 tyyppiä. Meillä on aamu- ja iltavuorot erikseen. Onko tähän mitenkään erikoisempaa? Jotain koulutusta. Siivouksen perustutkinto. Siivousalan. En mä tiedä, että tommonen ala. Ja erilaisia koulutuksia on. Äiti on aina vaihtanut lakanat, kuule. Nykyään hommat muuttuu. Nykyään siivotaan itse. Täällä meidän on tarkoitus imuroida ja pyyhkiä pöydät. Okei. Okay. Tällaisella tasomapilla on ihan yksinkertainen. Näin vaan lähet. Tämä on hirveän paljon nopeampaa ja niin kuin ystävällisempää esimerkiksi sun ranteille ja muuta. Sitten kun se on niin kuin pyyhitty tällä, niin sitten täällä pidetään vielä reunat. Alright. Voit kokeilla. Oh. Niin, pitääkö olla vähän vinos näin? Ei, nyt se meni tolleen. Hei, come on, nyt. Ihan hyvin menee. Se löystyy, se aukee tosta, no niin. Mä voin tuossa perässä korjata sitten. Korjata kaikki mun virheet. Joku on piirtänyt tuohon tussilla ja ihmettä ei lähe. Mut joo, pitääkö mun niinku täällä silleen siivota, kun täällä on tyyppejä aamukahvilta. Silleen, anteeksi, mun on pakko moppaa sun kahvialta. Sen takia me tullaan tähän niin aikaisin, no niin, että se yleensä on ketään, niin saa ihan rauhassa tehdä. Tämä on siitäkin kiva tämä työ, että se on semmoinen suht vapaa. Tai silleen, että kukaan ei hengitä sun niskat. Joo. Sä varmaan osaat imuroida, mä en siis epäile yhtään, vähättele sun taitoja. Mutta on aika pitkä tää johto täällä, niin mä pidän sen täältä takana, pidän siitä kiinni. Oho, rootiippi kaikille siinä, sinne imuroimaan. Kotipuolellekin tosta noin vinkit. Se ääni, siis pöydän alla, niin paljon leivänmurusia. Parasta. Täällä ei oikein ole. Oi, sieltä tuli ihes. Daddy. Tää menee ihan mukavasti. Sitten me mennään tekemään muutama neuvotteluhuone. Mobiili mukaan ja mennään. Joo. Tämähän on oikeasti siis Yle ispuhdistaja. Kauan sä oot ollut täällä duunissa?
Mulla tulee itse asiassa 5 vuotta nyt täyteen tänä vuonna Solilla. Okei. Teen siis tuurauksia ja kesätöitä lähinnä. Esimerkiksi koulun ohella mä oon tehnyt niin, että mä oon tullut tosi aikaisin aamusta tekemään näitä aamutöitä. Sitten sä oot mennyt siitä vielä kouluun. Siitä vielä kouluun. Come on! Wow! Sitten tavallaan se työ jää tänne. Et ei oo mitään semmoista stressiä, mikä mun tarvii viedä kotiin siitä. Toi on kyllä niinku best. Yleiskatsaus. Ilme, eli tuolit nätisti. Kelpaa tulla tekemään diilejä tänne, jep, kun täällä on puhasta. No niin, nyt me päästään. Jee, nyt me päästään oikeeseen hommiin. Onko tää ihan sivellistä, hei? Musta tuntuu, että tänään voi paljastua suuria salaisuuksia. No onko ollut mukavaa? Joo, onks tää sitä, mitä sä ajattelit nyt ollut tähän mennessä? Aika lailla, joo. Mun pitäisi kuunnella musiikkia silloin, kun mä siivoon vessoin, ja mun biisi olisi se paperitee, sä jätät jäljen, tai sitten MMP-rusketusraidat. Näin. Joo. On valmis. On puhas kuin pulvunen. Hyvä. Siitä voisi myös jopa juoda. Oliko kamalaa? Joo, tosi. Mutta ei tiedä, kun lajitovereita, niin kyllä niitä pitää pidetään huolta lajitovereista. Miehet. Ollaankin tehty aika paljon hommia. Niin hyvä, että pitää pieni tauko. Vähän evästä syödä. Ja... Yes. Hei, tääks näistä eväistä mä oon. En oo ikinä ottanut omia eväitä mukaan töihin. Mä en niinku tiedä miksi. Tässä mä lähtee jatkaa hommia. Koista vois tehdä vähän duunia leivää eteen. Noni. Hätä. Miksi mulla on nää kumppanit? No on just sitä varten, kun me mennään nyt tekemään kosteat tilat. Ja tietysti ne on niin tyylikkäät. Nää on kyllä tyylikkäät. Otetaan vielä tää aine vaikuttamaan. Sama homma, nyt siellä on se. Apua. Hyppää. Okei. Tästä tulee hyvä jälke. Niin paljon vaahtoa. Ihan himmeen hajus kyllä. Tää harjataan täältä. Tiedetään se vaikuttamaan. Nämä on vaahtobileet. Saatiin aikaiseksi. Vaahtobileet! Tämmöstä tää on. Tää on nyt kolmas vessa, mikä on tänään. Tää on kiva toi kylppärin vaahduttaminen. Pitää vähän puhua norjaa. Sitten mennäänkin huuhtelemaan meidän jäljet sieltä. Vaahdot. Mä voin tehdä tuon tylsemmän homman, eli ottaa noita reunoja tällä. Niin sä pääset ajelemaan tällä. Mä näytän sulle ensin. Mä vähän katon sit sivusilmällä aina, että miten. Joo, hyvä. Oho, tämähän ottaa aika kovin. Täältä aika hiljaa vetää. Uusi auto. Ite ostin. Omin rahoilla. Sehän on siis silleen, että eka salille vika, eli siis no siivooja. Mä oon täällä ekana. Ja varmaan myös vika. Toi vitsi oli muuten 5 vuotta vanha. Mut saa käyttää silti. No niin, nyt on vissiin siivottu. No nyt on siivottu. Kyllä se koko päivä meni. Sä olit iso apu. Kiitos kun tulit. Kiitos, kiitos. Onks nyt vaatteiden vaihto alla kertaa? Nyt olis vaatteiden vaihto. Okei. Okay. Aivan pulkassa. Lähetään sit sinne. Yes. Semmonen päivä takana. No niin, miltä tuntuu? Ihan jees, en ole ennen ollut siivoamassa. Otetaan kertaan, se on ensimmäinen. Se on hyvä. Ja me mielellään otettais sut sitten tänne takaisin töihin, että jos ei ole muuta työtä löydy, niin olit hyvin ahkera. Ja tästä päivästä sulla jäi 61,40 verojen ja työeläkemaksujen jälkeen. Okei. Okay. Hei, kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Näin. Hyvä jatkoa. Suosittelen oikeasti kaikille, että siivotkaa se oma huone. Se kannattaa. Siitä tulee motivaatio, siitä tulee ahkerammaksi. Tääkin on just semmonen duuni, mitä ei välttämättä osata tarpeeksi arvostaa. Koska jos nää ei ois täällä siivoamassa, niin te varmaan olisitte jossain sonnan keskellä siellä kouluissakin. Tuntipalkka oli ihan jees, vähän päälle 10 tunnilta. Ei mitään valittamista, kuitenkin tämmönen sisäsiisti työ.
Hyvää tässä duunissa oli. Itsenäinen työskentely. Ja vaikka nämä onkin aikaisia aamuja, niin silti nämä loppuu tosi aikaisin kanssa. Näitä hommia voi tehdä just opiskelun ohella, mutta totta kai se myös vaatii aika paljon. Huonoin puoli tässä oli se, no aikainen herätys ei ole kaikkien ystävä kuten aina, aika semmoista samanlaista toistuvaa hommaa. Fyysinen duuni pitää just pitää huolta siitä työergonomiasta, mikä oli tänään erittäin kova sana. En tiedä, onko siivoaminen se mun tuleva ammatti, mutta ainakin mulla on paikka vapaana kuulemma, että pitää pitää se korvan takana kuitenkin, se vaihtoehto. Se on ensi jaksoa. Moi!